Hellure ja hellät tunteet ja hyvää iltaa kaikille rakkaille näin maanantai-iltana. Mitäs teille kuuluu? Mulle kuuluu itselleni aika hyvää. Olin kaupungilla äsken ja nyt mä istun täällä kylpyhuoneessa penkillä. En istu pytyllä, vaan penkillä. Mulla on pipo vielä päässä, koska en jaksanut vielä ottaa pois. Mulla on tukka ties miten sattuu ja voin näyttää teille minkälainen mun tukkani on nyt. Otan pipon pois siis. Joten let's go! Eli tukkani on pipon alla tämmöinen. Kertokaa mielipiteenne. Kannattaisiko minun vähän kammata tukkani? No hölmökin sen tietää, että mä kampaisin tukkani. Mutta laittakaa mielipiteenne, millä tää näyttää tää tukka pipolla. Laittakaa kommenttia, palautetta, jos haluatte. Kiitos! Ja tää video löytyy nyt YouTubesta. Mä en laita sinne enää mitään tanssivideoita, vaan puhevideoita, missä mä kerron tai meikkaan. Mutta tanssivideoita ei tule enää. Että pidetään tämmöisellä fiksulla linjalla nämä videot. Ja laittakaa palautetta. Moi moi!